ajalta, jolloin Imatraa ajettiin maailman kartalle. Moottorikerho myy rahoittaakseen toimintaansa pariakin eri DVD-levyä Imatran ajojen alkuvuosilta. Imatran moottorikerho on antanut tämän ohjelman tekijöille oikeuden kuvamateriaalin käyttöön. Ja kun iästä on puhe, kannattaa kuunnella myös viikonlopun vanhimman kuskin mietteet. Hän on 84-vuotias Veikko Mäkinen. Aika mukava pörinä. Mitä tulee nuoruus mieleen? No joo, nämä on aina semmoisia nostalgisia juttuja ja täällä niinku uudelleen vähän rupeaa taas muistot elää. Sä oot jo vähän yli 80 ja prätkä pysyy hyvin hallinnassa. No täytän ensi vuonna 85. Olis paljon ajeltua? No ei enää paljon autolla kyllä jatkuvasti, mutta moottoripyörä ja näihin näytösajoin pääasiassa. Näitä aika paljon alkaa olla tän ikäisiä miehiä ajelemassa pikkuhiljaa. Moottoripyörällä on semmoinen harrastus, joka ei kysy ikää. No ei, kyllä se on jollain tavalla on tuolla takaraivossa sen verran, että aina se on mielessä ja mielellään lähtee kun vaan jaksaa ja joutuu. Siitä se lähtee. AJS on kuin uusi ja kuskikin nuoruutensa huumassa. Matka jatkuu. Kuvattavaa täällä olisi vaikka parin tunnin mittaiseen koko illan elokuvaan, mutta poimitaan niin paljon kuin puoleen tuntiin mahtuu. Muistattehan jääspeedwayn ainoan suomalaisen maailmanmestari. Hän on Jarmo Hirvasoja. Miltä sä maistuu tämmönen road racingin kokeilu? No sanoisin TT, että kyllä tää kiva on, että kun ikänsä harrastanut moottoripyöriä eri muodoissa, mutta tätä nyt sitten oma aktiivikauden jälkeen kun ruvennut ajamaan, niin tää on ollut oikein kiva. Mutta kilpailuaiheena ei, se on koluttu. Miltä se tuntuisi ajaa tämmöistä Imatran rataa kilpaa? No se on, niin kuin mä sanon, TT ja RR, se on aina ollut yhtä huimaa. Ja kyllä täytyy sanoa, että kun nämä aikanaan on vetänyt tässä katuradalla, niin kyllä ne on ollut aika lailla kovapäisiä äijiä. Millaiset muistot sulla on jäänyt jääspeedwaystä? No hyvät muistot pelkästään, että ei minkäännäköistä ei yhtään vihamiestä en saanut, eikä pelkästään positiiviset muistot tietenkin. Kaikki harrastaminen maksaa. Sen tekee myös moottoripyöräurheilu, mutta toisaalta on se sen arvoista. Antti Sorvali tietää, missä mennään. Mites vanho juttu on kerrottavana? No vuodelta 1953. Ensimmäiset Imatra-ajot. Olitko mukana? Olin mukana, joo. Ajoin silloin B-luokassa 3,5 Royali. Montas kertaa olet kerinyt ajaa Imatralla? No kuule, minä en ole ajanut kuin yhden kerran, kun minä jouduin suoraan sanottuna rahavaikeuksiin. Mulla oli 200 000 velkaa siihen aikaan, niin mun piti hävittää pyörä pois ja maksaa velat. Nyt tulee, jos luoja suo, niin 75 tulee tänä vuonna täyteen. Klaus Hämeenniemi on Ducatin mies. Imatran kisaa hän ei nuorena miehenä päässyt koskaan ajamaan, mutta nyt muisteluissa on hienoa olla mukana. Millainen haaste on tulla ajamaan tämmöiseen muisteluajaan? Todella legendaarista. Aikoinaan on nuorena miehenä ollut 125 Yamahalla täällä turistina katselemassa sateisia Imatran ajoja ja silloin päätin, että hitto kun saisi vielä joskus olla täällä viivalla noiden nimimiesten kanssa. Ja nyt se on mahdollista, kun täällä ajaa taas jälleen Augustin. Niin, pääset kunnon seuraa. Aivan. Mitäs Ducatteja? Tässä on sulla 4 erilaista Ducatteja tässä. Heitäs lyhyesti, mitä nämä on. Joo, siinä on 80-luvun superbike-pyöriä, noin 2 ensimmäistä. Sitten mennään pikkusen aikaisempaan vaiheeseen, mutta kuitenkin pysytään vielä 80-luvulla. Ja sitten tietysti legendaarinen Mike Highwood-replika numero 209. Suomalaisen moottoripyöräilyn maailmanmestari, traagisesti vuonna 1973 Montsassa menehtynyt Jarno Saarinen, kuuluu myös Imatran ajon sankareihin. Hän on toistaiseksi ainoa suomalainen lajin maailmanmestari. Nimi on piirtynyt kultakirjaimin moottoriurheilun historiaan. Ja kuka sanoo, ettei moottoriurheilu olisi perheharrastus? Aviomies Anssi ajaa ja vaimo Raija istuu purkkiorjana. Tämä perhe on sukunimeltään Krank. Onko avioliitto kestänyt, kun vaimo on purkkiorjana? 43 vuotta tuli nyt täyteen. Ei ole toi syydäminen. Ei, se sopii paremmin tänne avioparin. Kato molemmat kerkiä sen yhtä aikaa samoin tapahtumiin. Että. Raija on istunut miehen kyydissä, ties kuinka paljon. Onko sopu säilynyt? No on se välillä, mitä vihasana on kattellut tuolta, että nyt meet jotenkin väärin. Onko toi hurjaa touhua naiselle?
No kyllä se nyt vähän ottaa käsiä, mutta kun sauva kävelee aina, niin se tulee podia. Ja kun päästään sivuvaunuihin, niin pysytään niissä vielä hetki. MM-sarjan tämän hetken kärkipari Pekka Päivärinta, Timo Karttiala ovat saaneet geeninsä isiltään. Tässä Pekan isä Jorma Päivärinta. No oikeastaan mä olin kilpailijana kerran vuonna 80, sijoitun silloin Kari Karttialan kanssa, me oltiin 7. Kun katsoo nykyisiä moottoriratoja ja vertaa tähän Imatran rataan, niin ero on aika suuri. On valtava. Toi lehmuskuja tuossa, niin se on aivan käsittämättä. Siinä mulla, niin kuin silloin, muistan 80, niin mulla räjähti kone siinä ja muistan sen ikuisuuden, kun se niin kuin tavallaan löi liekkiä sieltä alta ja saatiin me kone kuntoon ja oltiin kilpailussa vielä mukana. Mä taidan olla se, ketä on aloittanut meidän suvussa tänne, että pojat on seurannut sit jälkeen. Eikä yhtään hukkaan mennyt. No ei, pojasta polvi paranee. Miten sä näet tämmöisen sivuvaunun moottoripyöräilyn tilan tällä hetkellä Suomessa? No se on valitettavasti kyllä tämmöinen marginaalilaji, että se ei saa tarpeeksi näkyväisyyttä, koska se on todella näyttävää parhaimmillaan. Kuinka paljon sä oot ajanut viime aikoina sivuvaunupyörää? En paljon. Mitäs se antoi se laji sulle? No, periaatteessa yksi omakotitalo on mennyt. Sen verran meni. Mut kannatti? Kannatti, joo. Mitä mieltä sä oot siitä, että sivuvaunun moottoripyörä Suomessa on aika nyt tässä vaiheessa aika vähissä? No, on liian vähissä, joo. Milläs me keksittäisiin? Vaikea sanoa, ne on kalliita. Ne korvaa rahaa, niin sitten. Kuis hyvin toi purkkiorja piteli sua asfaltilla? Hyvin. Pysykö hyvin? Kyllä aika hyvin pysyy. Ajettiin muutamia satoja kilpailuja. Montako mestaruutta ehti tulla? No, mä oon ajettu kimpassani 8 Hieno ajajalta Sivuvaunuluokan vauhti on aina ollut kovaa. Se kertoo tämä historiallinen pätkä vanhoilta hyviltä ajoilta. Laji on elänyt 50-luvulta saakka ja MM-listojen kärjessä ei kultamitalistien kohdalla ole vielä kuitenkaan yhtään suomalaista. Mutta kuinka on tämän kauden jälkeen? Pekka ja Timo ovat tehneet hyvää työtä ja heitä arvostetaan lajin parissa. Se on aika moni kunnia tehtävä olla lippuvartiossa. Joo, kyllä siinä vähän tuli tippa linssiin, no aina tommoset tehtävät semmoiset, kyllä ne niin kuin tuntuu heti. Moottoripyöräily ei ole pelkkää juhlaa, mutta teillä on juhla lähellä, maailmanmestaruus lähestyy koko aika. No, katsotaan nyt 3 lähtöä vielä, että siinä voi käydä mitä vaan, että tietysti voisi se olla mukava, jos se vaikka sieltä saisi, niin sitten siinä olisi muistelemista pitkäksi ajaksi. Kun katselee tätä Imatran katurataa, lähtisitkö vetämään täysillä vielä? No ei, kyllä se täytyy tuommoisen radan varovasti, että varsinkin kun on vähän kaksipyöräisiä, se olisi varmaan mukavampi ajaa, mutta kun on leveä pyörä sivuvaunussa, niin siitä täytyy kyllä ohjastangosta pitää kiinni ja varovasti ajaa tuommoisella radalla. Aika paljon on moottoriareenat muuttuneet tässä vuosikymmenien aikana. Joo, ja toi on just, että katuradollahan ei vissiin hirveästi enää ajeta, niin kyllä se on tämän päivän moottorilla tehoilla, niin se vauhti on niin iso, että kun se lipee, niin se kyllä menee sitten pitkälle ja sitten sieltä aina löytyy se puu, että siinä se ongelma on. Imatran ajot on myytti, joka elää ikuisesti. Sen vetovoima on edelleen vahva. Tänä vuonna 2008 arviollaan paikalla olleen liki 30 000 katsojaa 2 päivän aikana. Se kertoo lajin vetovoimasta. Perinteet velvoittavat. Vuonna 2012 ensimmäisestä Imatran ajosta on tuolloin kulunut 50 vuotta. Imatran moottorikerho täyttää samana vuonna 75 vuotta. Siinä pari yhtymäkohtaa tulevaisuuteen. Kuten urheilukanavalla sanotaan, rakkaudesta urheiluun. Vauhdissa mukana Steam Pro. TuusMotor.